ykkönen neljän ajetun MM-startin jälkeen. 3 voittoa ja sitten mennään. Ja sieltä lähtee Kalle Viippo todella hienosti radalta 2. Kalle Viippo lähtee ja Masa jää vähän telineisiin. Nyt nähdään taistelua varmasti. Kumpi on ykköspojulla ensin? Kalle Viippo kääntää, mutta joutuu pitämään tuo kakkosradan. Masa pääsee sisäpuolelle ja nyt tullaan isoa kovaa. Aivan vieritysten. Kalle Viippo ja Masa Manninen. Ihan vieri vieressä. Maailman ykkönen, maailman kolmonen vierekkäin. Ja Manninen kärkee. Nyt on tiukkaa. Näin taittuu taiturin käsissä. Seiderön seuraavana. Sitten Landeen. Ja ensimmäinen kierros täyttyy. Ja Alexander Lindholm on tällä hetkellä siis viidentenä. Nyt voin sanoa, että nyt on sitten Kalle Viipolla. Ei ongelmia, mutta tekemistä, sillä Masa Mäsik-Manninen on yksi maailman taitavimpia kuljettajia. Sieltä ei sitten ohi tulla he ihan helposti. Tämä ei osaa ajolinjat peittää ja pitää kaverit takanaan. Aikanaan lähes 100 kiloa ylipainoisella veneellä. Piti hukkoja takanaan ihan mielimäärin. Ja siinä tulee maailman nopein tällä hetkellä, numero 15, Masa Mäsik-Manninen. Ja noin taittuu vene taiturin käsissä. Ja katsokaa, viimeiset 20 senttiä on tuolla vedessä ja potkuri. Ja sitten tullaan, ja sitten trimmi alas, ja noin nokka alas ja käännetään. Ja siellä tulee Kalle Viippo toisena. Noin, Magnus Cederholm, noin se taittuu taiturin käsissä tuo katamaraani formulavene, kun 3 kierrosta on täynnä. Ja formula GT30 veneet, kiitos vesille. GT30, GT30, second heat, the boats, the water, please, thank you. Ja siinä tulee sitten jälleen Mäsik-Masa ja Kalle Viippo. Ja 6. kierros on täyttymässä. Ja nyt Cederholm ei kyllä pysty vastaamaan tuohon kaksikon vauhtiin. Mutta Magnus hakee myöskin sitten jälleen MM-EM:ää varten omia vauhtejaan. Ja noin! On se vaan helpon näköistä kuin Oslo. Neljän 5G-luokkaa tuossa, kun käännetään juuri tuolla tuplapojulla, tuolla oranssilla pojulla ja mennään tuonne keltaisille, niin tuossa ne G-voimat on sitten kaikkein kovimmillaan. Formula 4 legenda.
yksi sipolaista maailmanmestareista, Roger Roka Lönnberg.